Päivää YouTube. No niin, täällä ollaan nyt sitten Tommin testinurkassa. Ja... Kato mikä netti. Häh? Eikö menee nettiin? Ei tää mikä netti. Tommin testinurkassa on nyt sitten Galaxy S6 Uskomatonta. Tänään just tuli uusinta uutta. Vau. No niin, aloitetaan sitten avaamaan laatikkoa. Mitäs sieltä löytyy? No niin, on tietenkin räpeilystä yhdellä kädellä. No niin, juu, siinä on nyt sitten. Katso, onko hieno kuoret on, siellä lukee. Mitä siellä lukee? On siinä langaton lataus ja on paljon muistiikin, on 128, taitaa olla parempi malli jo. On 4G kaikki, on mahtavaa. No niin, mitäs täältä sitten? Laatikko aukeaa. Noin. Kyllä, pahvia. Kyllä. Joo. Jotain ohjeita. Korvakuulokkeet. Mallia, korvavaikku. Hyvä homma. Mitä helvettiä? Mikä tää on? Onks tää nyt joku etke olevina? Tää helvetti. Tää on päälläkin. Tää on... Tää mua on huijattu. 900 euroa siinä. Voi vittu. Voi vittu. Joo, tää loppus tää.